Так, ну что, стример какой-то, коллега-стример, это хорошо. Уменьшается вероятность читерства, скажем так, раз в 5, а то и 10. Joku Arena Kingsin peliä. Ну, это только самые наглые стримеры могут еще и юзать. Mä voin tehdä pulletissa. Совсем уж безбашенные какие-то. Korkein pullet voitto varmaan mitä. Ну, доверие к стримеру сразу, ну, не знаю, в раз 10, мне кажется, увеличивается. То есть, когда просто играет, когда какой-то стример, ну, спокойнее на душе, спокойнее. Se pelasi se yksi kaveri mua vastaan. Se уменьшается в 10 раз, я считаю, лично мое мнение. Se yksi suurmestari, me pelattiin just jotain tämmöstä. Ja mun piti pelata kaikki G4 ajoissa. Так, нагло играет. Нагло, все вперед. вперед. H4, tuleeko siihen H5? Miten hän kehittää ton, jos mä vaan lyön sen pelaan? Joo. Так, ну он совсем безбашенный. Tota on vaikea pelata. Jos pelaa H5 mä lyön, niin sitten tota on taas vaikea pelata ratsu G5. Daami suojaa H5 ja tää pitäisi toimia kyllä aika hyvin. Näyttää ihan hyvältä. Toikin on vaihtoehto. Silloin toi ei kyllä heti kehity. Mulla on sitten mahdollista tehdä näin tai vyöryttää toi ratsu tosta pois. Tää voi olla semmoinen, että se antaa hänelle mahdollisuuksia, mutta tohonkaan vaan näin. Mä oon jo B4 pelaamassa. Так, ну здесь 3-0. Enkö mä oon pelaamassa B4 oikeesti? Блин, про B4, ну вообще забыл. Onko sä kirittänyt siihen jonkun? Да ё-моё, B4 забыл. Вот. Блин. Ratsu tonne, mulla on ainakin tuokin vielä. B4, B4, конь D4, сбил коня в 3. Ainakin itseluottamus kohdillaan, että mä laitan, että suurmestari. Блин, ну как же так? Ei huomannut. Syötti. Так, конь D4 сбил ферзь 5. Кстати, интересно, конь D4 сбил ферзь 5. Ainakin alkoi miettiä. Saattoi ollakin pikku blunderi tai isompi. Tuon kun mä haen, niin nämä lähetit saattaa olla aika sivussa seuraajia tässä pelissä. Pitäisi yrittää keskittyä pelaamaan hyvin. Mä luulen, että ratsu D4 on mitä hän yrittäisi tehdä, mutta siihen on toi, jos lyönti. Se ei riitä hänelle. Hän saa tuon ehkä, mutta mä saan tuon ja sitten tulee B5 ja se on, mun torni on jo hyvä ja kaikki on hyvin. Näyttää kyllä voittoasemalta tyyliin valkeilla, jos tässä nyt ei. Tämä on ehkä mahdollisuus. Sitten mä ehkä menen vaan ohi. En lyö tänne, vai lyönkö sittenkin? Daami A5 takas, näin, sehän hakee tuon. Okei, noinkin. Entäs B5? Sitten hän tulee tuonne, mulla lähti D2, onko se ovella? On se ainakin ovella, mutta onko se hyvä? Niin. Lyönkö mä C5 pois? Vai pelaan B5? Mennäänkö hän lyödä tänne? Ei. B5, daami A5, lähti D2. C4. En tiedä, toi C4 murtaa mun asemaa. Mun pitäisi lyödä kyllä tuo. Entäs tuo sit siinä? Daami D2, ratsu lyö C5. Так. Ratsu E4. Lyöksän tänne ärsyttävästi. Koska tuot jäisi taas ulos. Tää tuntuu oikealta, mä keksin sitten siihen jonkun hyvän nyt toi. Onks tää sitten tonne lyönti, sit mä linnotan. Kai omilla nappulalla saa. Lyönti tuonne sitten. Torni perässä. Sitten se on vähän vaikea kyllä. Ой, nyt mä törmäsin tuohon kameraankin tossa. Коллега-стример из Финляндии думает. Прекрасно. Подольше думай, подольше. Ei saa ihan toimimaan tätä juttua. Посиди, попей чаек, подумай, поразмышляй. Так, Синдаров 8,5 из 9 тем временем. Данин Радицкий 8, Блюбан 8. Lähetti D2. Daami lyö C5. Синдаров, да, в последнее время что-то жестко стабильно стал играть. На вторнике. Надо бы проверить, конечно, Синдарова. 363 рейтинг, обалдеть.
Ei vitsi toimi ihan. Такие результаты не показывал. Молодежь растет. Я не помощи кого-то победил 7,5. Так, у него реально... Так, подождите, ну, что за фигня? Ну не может же он так долго думать. Или может? Что за фигня? Он 8 секунд оставил? Я не верю, что он парень 8 секунд себе оставил. Нерациональный расход времени. Даже я так не делаю. Так, персия 2 могу. На 8 секундах это, конечно, весело будет ему играть. Это чуть-чуть рискованно играть на 8 секундах. Ei vitsi. Ei kun niin mun pitää ottaa eka. Так. Mutta se ihan järjetöntä ajankäyttöä. Конечно. Да, хороший ход он нашел. Ферзь 2, конь c3. Я просто побоюсь немножко. No, hänkään ei lähtenyt sit siihen. Oh no. Так, сюда. Ah. No. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да, все-таки. Ну странно, что-то он как-то это слишком долго думал. Ну, тут, я думаю, уже справимся. Так, друг, что ты не сдаешься? Вот объясни мне, пожалуйста. На что он тут надеется? Just. Да, ну, странно, соперник в один момент заснул. Друзья, вы посмотрите, он реально заснул. Что там с ним случилось? Vastustaja pelasi 3 tasolla, 90,8, 85,9. Я не понял, конечно, просто оставил себе парень 10 секунд, но это, мягко говоря, супер нерационально. Так, в Москве жара плюс 18. Сергей, ну реально дождь так шумит, что кажется, это бобер по крыше лезет. Ну, извините, друзья, погодные условия я контролировать не могу. У нас Минск не умею. No okei, mä vähän yliarvioin etua, mutta kyllä tietokone antaa ainakin niinku mukavasti tässä etua. No что, Ферруджа имеет шанс. Ja tässä vaan meni liikaa aikaa. B lyö C5 tosiaan selvä etu. Ja daami D2 paras siirto. Я думаю, перехитрит. Ja ratsu E4 paras. Mä vaan käytin tässä liikaa aikaa. Kun mä olin siis laskin tämä. Mä näköjään laskin ihan oikein, että tää on liian paha uhkaus tänne, mutta mulla meni vaan liikaa aikaa tässä. Et nyt ja siis siinä on osa ideaa on se, että mä linnoitan ja daamia ja kaikki jää sinne ongelmiin. Tää olisi voittoasema. No hän tajusi pelata tämän. Oli väärällä ratsulla, okei. Mä en ehtinyt tätä kyllä enää harkitseen niinku yhtään. Так, время закончилось. Tää on sulla aika hauska kyllä. Nyt jos hän lyö tänne, niin nyt hänellä on kiire varmaan pelata toi muuten mä asemallisesti uhraan ja nyt mä ehdin lyödä A7 pois. No en mä tämmösiä ehtinyt nähdä, mutta kyllä mä sitten, jos nyt olisi ollut aikaa, niin luultavasti olisi ehtinyt tajuta tuo. Так, только Синдаров имеет 8,5 из 9 и единоличный лидер. Kiva. Дани, Народицкий, Блюмбауна и Ферруджа по 8. Потом по 7,5 целая куча народа. Tuo oli vähän harmillinen. Я не помню. Meni aika monta siirtoa mun mielestä hyvin.
Siis sille ottaa huomioon, että on mun mielestä aika kompleksinen juttu. Niin olin ihan tyytyväinen siihen, että päädyin tekemään oikeat siirrot, mutta siihen en ole tyytyväinen, että meni aika. Nythän tää oli semmoista sohimista, mä vaan siirtelin jotain. Tässäkin mä luulin, että mä vielä saattaisin pärjätä, mutta en huomannut lähetti G6, Ratsu D4, olisi näköjään ollut tietokoneen ihan hyvä. Joo, tää tuntuu jo nyt, että nyt on liian repaleinen asema tästä ei pitoa. Siinä helpolla syöttää, nyt mä syötinkin pistinkö mä torni B4 jo 2 sekuntia aikaa. Joo. No mut tää on tietenkin selvä peli. Да, немножко не так защищался.